Tiedätkö sä vedät nolla? Sä oot niin tonni, että sä vedät nolla. Sä oot tonne. Mutta sä vedät nolla. En oo. Niin, Mulla on ollut kultatikkaat. Minä oon pelannut Olgamingissa. Et oo, nuija. Minä oon pelannut Olgamingissa. Et oo. Mä oon pelannut Fakekodessa. Et vitus. Oon pelannut. Nuija. Tässä on puu, mä kaadussa kuolin. Hyvä. Pot. Tiedätkö mä näin täällä Konkolle, mä vedin sitä turpaa. Kuristi. Se oli niin siima oikeesti, mä meinasin kalastaa. Mä vedin, se oli kunnon 2 kilo siikakalasta. Se kuristi. Se hävisit sinne. Häpeä. Ei hävinnyt. Hei, mä näen valkopaitaisen tyypin. Okei, moro. Puhutaan huomenna tiimissä, Vendissä. Moro. Mä soitan ehkä tänään vielä. Ellet saa selaa, missä liha voittamassa sitten. Moro.